kokeilemaan tätä taikajauhetta leikkentälle yksin. Oikeastaan sitä tästä mitään poikki. Joo. Tuollahan se leikikenttä onkin. Miten mä tästä pääsen pois? No näin. Aha, eväistupa. Jaa. Vielä ehkä yhden käydä. Okei. Nyt sitä meni aika paljon. Täällä on enää pikkusen jäljellä. Nyt mä kyllä lähden kotiin. Missähän mä oon? Mulla ei kyllä aavistuttaa. Niin kun mä edes täältä päin missään. Mä oon kyllä pahasti myöhässä. Nyt kyllä muuten täytyy lähteä. Sulla piti tulla jo tunti sitten. Missä sä oot ollut? No. Mä en saanut sua puhelimellakaan kiinni. Sitä leikkikentällä. Joo.
No niin, mä kävin leikkikentällä. Mutta tuu tunnin myöhässä. Pitää aina ilmoittaa, missä on. Ja jos myöhästyy. Okei, mulla oli sit aikajauhepurkki mukana. Siihen ei kosketa enää, se on ihan kauhea aine. Onko selvä? No, okei. Okay.